Hyvät naiset ja herrat, toivottakaa lavalle tervetulleeksi Pekka Jalava. Oikeastaan voitte varmaan kuvitella, että 33-vuotiaalle jätkälle niin 4 abiristelyn putki ei ole mikään helppo. Koska siellä oikeasti ymmärtää, että miksi niitä matkoja ei mainosteta ennen ja jälkeen kuvilla. Kun mä menin torstaina sinne laivaan, mä olin ihan normaali reilu 30-vuotiaan jätkä. Mä tulin sieltä tiistaina pois. Niin ihmiset terminaalissa katteli, että voi herra jumala, että tuo ruonansuo on huonossa kunnossa. Nykyisin voi kirjoittaa terveystiedon. Niin mä mietin vaan, että miten se kirjoitetaan. Onko terveystiedon koe vaan semmonen, käytätkö kortsua, käytän, no lakki päähän ja juhlimaan. Kun mulle sanookin siellä yksi äijä, että no tatuoi vielä poro perseeseen. Pääset Ivaloon kunnanjohtajaksi. Mä olin aamu 9:00 jollain ihme jatkoilla ja muistin, että ai niin, 2 tunnin päästä näöntarkastus. Niin kai sen olisi voinut peruuttaa, mutta keitin kahvit ja aloin skarppaamaan. Niin mulla pelottaa, että tulee lasit, jolle ei enää alkuillasta mitään. Sitten huomaa hotellille jatkoille raahautuessa, että ei saatana, mä oon iskenyt selvinpäin ihan hirveen lehmän. Tuosta ero ennen kuin viina loppuu.